videon aihe on sitten arvaa kuka tai arvaa mikä. Esitämme vuorotellen toisillemme varmaan tuttu leikki, mitä olette kokeillut ja pelaillut aiemmin, mutta vähän hauskaa pidetään yhdessä. Joo, me annetaan jotakin vinkkejä sitten, jos ei löydy jotain, joko alusta asti tai sitten loppuun päin tai saa nähdä sitten. Joten aloitetaan. Joo. Mä voin vaikka aloittaa. Tämä on esine, tavara. Joo. Onko se semmoinen, jolla puristetaan mehua vai ei? Onko joku mehupullo? Jotakin vauvoihin voi liittyä. Ei se tuttipullo oo. Onko se jotakin kankaista? Joku puinen juttu. Onko se jotakin, mitä mä oon nähnyt usein tai mulla on kotona? Että mä tunnistaisin sitä, jos mä en oo pitkään aikaa nähnyt tai jos joku harvinainen juttu. Joo. Nyt mulle tuli mieleen, mikä se voisi olla. Onko se joku semmonen venäläinen nukkejuttu? Onko se, miten se sanotaan, papuskako vai? Papuska vai onko se maatuska? Jompikumpi, mutta pienenee nukke. Joo. Hyvä. Mulla on nyt. Mä nyt esitän ihmistyyppiä. Joku ihminen, kun... Hei. Näkyykö tässä, että... Lääkäri. Kirjailija. Ei. Opiskelija. Turhautunut opiskelija. Kiireinen sihteeri. Se kiireinen voisi olla väärin. Okei. Aha. Lisää kirjoja. Näkyykö täällä 1 kirja, 2. Monta kirjaa. Katot ilmettäkin. Ei tämmönen nauru, mutta tämmönen jotta vähän jotenkin... Onko aggressiivinen, vihainen, hermostunut, Semmonen... vanha, vanhus. Monta Vaikea kirjaa. ymmärtää. Paljon ja... Ihmistyyppiä Tosi tarkka ja... perfektionisti. Siinä on semmoinen englannilainenkin sana, sitä voisi kääntää englanniksi, se vähän on saman, kuulostaa vähän samalta. Onko se joku, mikä mä mainitsin vai ihan ei? Vähän voisi olla samalta, tai sitten jos se on kirjoihin liittyvä, niin sillä voi olla vaikka tietokoneella. Oho! Näin. Ei insinööri. Nörtti. Nörtti! No kyllä siinä meni hetki, mutta aivan. Sitten oli... toinen on verbi ja mä luulen, että tää on helpompi. Raastaksi aivoihin. Leipoa. Kyllä, leipoa kokonaisuudessa noin kaikki. Mulla on kans joku tavara. No, se liittyy jouluun. Se on vaikka tämän muotoinen näin. Tai ihan sekavakin. Ja sitten bling bling bling. Joulukuusi, ei, koriste, joulukoriste, joulunauha. No niin, ne tekee bling bling. Valot, Joo, jouluvalot. Jouluvalot. No niin, tuli vähän muistoja joulustakin. Joo. No, kai ne oli tässä. Tälle kerralle oli Joo. tämä leikki tässä. No, Heippa! heippa!